tuli ihan puun takaa. Hetken mä siinä keräilin itteeni, pelasin kuitenkin vaihon loppuun. Tuli vähän huimoista huono olo. Huoltaja tuli kysyyn penkille, että onko kaikki hyvin. Silloin tuntui vähän oudolta, mutta valot ja äänet tuntui aika ärsyttävältä. Mä kuitenkin sanoin, että kyllä mä pystyn pelaamaan, kaikki ihan ok. Jälkikäteen kun mietin, niin oikeesti hyvä, että ne ei päästänyt mua takas jäälle. En mä oikeesti ollut kunnossa. Kerro siitä, älä piilottele. Näin palaat nopeammin peliin. Aivotärähdys tarkoittaa aivotoiminnan häiriötä ja se on aivovamman lievin muoto. Se voi tapahtua myös ilman, että päähän tulisi suora isku. Yleensä siitä toivutaan oireettomaksi reilussa viikossa. Aivotärähdystä ei välttämättä huomaa ulospäin. Sen merkit ja oireet voivat tulla heti vamman jälkeen tai tulla myöhemmin vasta tuntien tai päivien kuluttua vammasta. Vain terveydenhuollon ammattilainen osaa arvioida vamman vakavuutta sekä pelinpaluun ajankohtaa. Tsekkauta tilanne. Aivotärähdyksen jälkeen ilmenee ajatteluun ja fyysiseen toimintaan liittyviä häiriöitä. Tyypillisiä oireita ovat päänsärky, huono olo, tasapainovaikeudet ja huimaus. Lisäksi aistit ovat herkistyneet. Ajatus ei kulje tai voi esiintyä uniongelmia. Yleisesti fiilis ei vaan ole normaali. Meni lepäille se ilta. Seuraavankin päivänä oli vielä huono olo, valot ja äänetkin häiritti ja päätäkin vielä särki. Yritin pelaa kännykällä, mutta se vasta pahensikin oireita. Neljänten päivän alkoikin olla jo vähän parempi olo ja kävi vetämään kevyen treenin ohjattuna. Siitä sit alettiin lisää ja koventaa treeniasteittain ja samalla seurattiin oireita. Viikon päästä olin taas aika lailla pelikuntoinen ja lääkärikin antoi peliluvan. Huolehdi aivoistasi. Kaikilla on vastuu tilanteen havaitsemisessa, myös kaverillasi. Vaikka aivotärähdyksestä toivutaan yleensä hyvin, niillä voi myös olla vakavia ja pitkäaikaisia seurauksia. Nykytiedon mukaan aivotärähdysten vaikutukset voivat kasautua. Ei kuitenkaan osata sanoa tarkalleen, kuinka monta aivotärähdystä milloinkin on liikaa. Kerro siitä, älä vähättele. Näin toivut nopeammin. On parempi jättää väliin yksi peli kuin koko kausi. Kun hoidat päävallan kuntoon, voit välttyä vaikeammilta vammalta ja päästä mahdollisimman pian takaisin sinulle tärkeän lajin pariin.